Kyseessä siis sarjan 74 kiloa, ensimmäinen pronssiottelu. Molemmat kamppailijat ovat 18-vuotiaita. Intialainen kolminkertainen Aasian mestaruuskisojen pronssimitalisti oli edessä juniorien maailmanmestaruuskisoissa vasta 28. Ja nyt mies on ylpäynyt aina pronssiotteluun asti. Aikamoinen hyppäys viime vuodesta. Ali Erbäy, turkkilainen eli sinisrikkoinen. Hän kilpailee ensimmäistä kertaa hänettien tai juniorien maailmanmestaruuskisoissa. Ja hyvin hänetkin ovat kisat sujuneet, koska tosiaan hänkin pronssiottelussa mukana. Ja ensimmäinen minuutti kulunut. Intialaiselle ehdotetaan passiivisuusluokkausta. Ja ensimmäinen lävitse. Eli antaa suhtaa huomautuksia. Ja kahdesta huomautuksesta haastattelua hyvitetään pisteen. Siellä pieni paikkailutauko, Rolle Rantala ja Mika Lehto pistävät turkkilaista Ali Erbäytä painikuntoon. Apua tarvii myös Sajan Sajan, sillä kulmat kaatuvat sen verran yhteen, että intialaisella hiukanen kovempi pallo, joten hän selvisi lähempi paikoille. Näin lääkäri kaksikko poistuu matolta ja niin ottelu jatkuu. 2 minuuttia siis painettu. 1-1 numero. Etu Intia. Ja näin
painittu numero 1-1, mutta etu saajan Zainilla. Yeah.